Joukon aikaa liikutaan ja leikitään. Hopla.fi. Lasten tulee saada tutustua ympäristöönsä kaikin mahdollisin tavoin. He haluavat koskea, aistia ja kokeilla kaikkia. Mutta kaikkia ei silti tarvitse tuoda kotiin saakka. Gettonin automaattisen säppuannostelijan avulla voi vähentää bakteerien leviämistä ja pitää huolta perheesi terveydestä. Ja samalla käsittelystä tulee hauska kokemus lapsille. Gettonin helppo tapa huolehtia perheen terveydestä ja hygieniasta. Mutta kakkosia se ei estä. Hainaulomat myydään nyt. Sulata talvi. Mennä lämpöön osoitteessa finmarkat.fi. Gigantissa alkaa alle. Perjantaina ei ole marraton, mutta hinta on verraton. 7.9. Jaaseri kannettava lähtee kyytiin. Käyvä lukemilla 3.49. Rekor ja lähtin kahvi tarjoaa alen kymmimpiä lukemia. 2.49. Joo, me on Nordikan yleisöiden matkaa varsin maukkaan tarjouksen. 119 euroa. Hopi, hopi, ale! Gigant!